For real facts. Kill no caps. No only fans, ayy. That's the facts. Testata noin selvossa ja pienempä alla rasvaa palaa. Mä jäävä halusin vähän pelata, mutta en mä tiedä mitä. Mene kattoon leffaan, hullun leffan semmoisen. Ja sen nimi Spermageddon. Mälligeddon, Donatello paljon pizzaa. Hausut pois, lipun se osti näytökseen. Fuck me hard, ota keppi. Käytä mut kuin villieläin. Lyrikat on aivan hullu setti. Vuoden kovin kliimaksi. Sauva esiin, nosta kytkintä. Saavutetaan sitten määränpää. Oh, oh, oh. Fuck me hard. Vähän pelata, mutta en mä tiedä mitä. Mene kattoon leffaan, hullu leffan semmoisen. Ja sen nimi Spermageddon. Mälligeddon, Donatello, paljon pizzaa. Hausut pois, lipun se osti näytökseen. Fuck me hard, ota keppi. Täytä mut kuin villieläin. Lyrikat on aivan hullu setti. Vuoden kovin kliimaksi. Sauva esiin, nosta kytkintä. Saavutetaan sitten määränpää. Oh, oh, oh. Fuck me hard, ota keppi. Täytä mut kuin villieläin. Lyrikat on aivan hullu setti. Vuoden kovin kliimaksi. Sauva esiin, nosta kytkintä. Saavutetaan sitten määränpää. Oh, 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 oh. Season 1 oli ihan mikin paska setti. Etä kakkonen kahittaa uskomatonta koiran paskaa. Tai no edes koiran paskaa, ole näin paskaa. Voi veljet season 2. Miten asiat näin mokattiin? Soittakaa Michaelille. Harada ja Nakatsu pelaa taskubiljardia dollareilla. Ja jeneillä mielessä ovat jedejä. Plussa, plussa, plussa. Matikka horkassa. 1+1 on 3. Koska vastaus on aina 3. Ideateetäjiäkin oli 3. 1 risti 2 pistä poika paremmaks. Junkasa meri jalkakuvat sojottaa. Lilin kustomi ihan shinaa. All my days broidi tää on petti niinku Unibetti. 4G sotureilla halus oikein hyvä netti. One and down pellet saa kannatusta Redditissä. Tää oli big luku. Näin mokattiin, soittakaa Michaelille. Harada ja Nakatsu pelaa taskubiljardia dollareilla. Ja jeneillä mielessä ovat jedejä. Plussa, plussa, plussa. Plussa, plussa. Matikka horkassa 1+1 on 3. Koska vastaus on aina 3. Ideateetäjiäkin oli 3. 1 risti 2 pistä poika paremmaks. Junkasa meri jalkakuvat sojottaa. Lilin kustomi ihan shinaa. Oh my days broidi tää on petti niinku Unibetti. 4G sotureilla halus oikein hyvä netti. One and down pellet saa kannatusta Redditissä. Tää oli
Melkari se pelaa peliä, unelmoi Lilin jaloista. Joni se ajaa taksia ja ex-vaimo mököttää. Kajava käy tissivaareissa, suoraan Lady Pinkissä. Ja Alika pyytää buffeja, rekkitissää. Riki koodaa ja huijaa makroilla. Ja mulkin nimessä on tietysti 3 mulkkua. No mikä on kun Alika sun Twitch ei toimi?